Jaha, tervetuloa tänne Sipan jätkäpäille taas ja on aika on kulunut ja autolla ajettu. Tällä meikä autolla on ajettu varmaan joku melkein 2000 kilometriä tähän mennessä ja se oikeastaan mitään ei ole tehty. Mä oon niinku puhuttu, että mä tarvitsen jääkemään jousen tähän hukkaporttiin, niin mä oon sitä ootellut ja nyt se vihdoin tuli Turbosmartin tämmönen, mikä tämä on, TS jotakin 10 jousi tämä näin. Huhu kertoo, että tuo 10 tarkoittaa 0.7 0.8 ahtopaineita ja jousipaineita, mikä on mulla tavoitteena, niin nakataanpa tämä tänne hukkaporttien paikalleen. Tässä tosiaan meni iäisysti tämä jousen sai, mä en tiedä, että saatana soutuu venneellä, kun ne soutui sitä rapakon takkaa tuo jousen, mutta nyt se on tässä, niin vaihdetaan. Tää on tosiaan aito Turbosmartti. Tuo on Kiinan Turbosmartti, niin emme vannomaan passako se tonne, mutta toivotaan, että se mahtuu tonne paikalleen, niin otetaan tämä auki. Tää on niin superlöysä tämä jousi tässä, että ei ole mikään Dead by Wastegate tästä näin, kun avataan tämä näin. Katsotaan. Elikkä tämmönen aivan superlöysä pikku paska on täällä mulla ollut sisällä, niin katsotaan passaisko se tämä tänne paikalle. Ja kyllähän se menee ja on kyllä eri jäykkäkin mitä tämä vanha on. Mä en tiedä otetaanpa paremmin tämä vehe. Elikkä tämä siellä oli ja tämä sinne nyt menee, niin mitäpä luulette nousseeko tällä ahot tällä vehkeellä. Se ainakin vaikuttaa, että mä saattaa passatakin tänne, mutta mä nyt tarvitsen 2 kättä tähän hommaan, että tämä onnistuu. No, lähdepä nyt sinne oikein kierteille, saatana. No niin, se on siellä. Kokeilepa alkaako meillä olemaan minimiahot parempi kuin se 0.4 mitä tässä on ollut. Jep, eli mä oon nyt tuolla vehkeellä ajellut ja tässä on nyt esimerkiksi yksi logi, niin täällä näkyy, että täällä on nyt maksimiahto on ollut 191 kp, eli 0.9 paaria on käynyt isoimmillaan paineet ja tässä kun katsotaan tätä logia, niin siinä on paljonko tässä on nyt 6200 kierroksia ja tuossa nyt alkaa 0.8 ja se pikkuhiljaa tänne 0.9 näköjään nousee. Niin minusta tämä on nyt ihan sopiva peruspainetta. Tästä sitten lähdetään tuolla solenoidilla nostamaan, niin tuo jousipaino ihan soppeli, mitä se on täälläkin käynyt. Se on käynyt 0809, eli se on nyt ihan sitä, mitä Tani halusikin tuon peruspaineen tällä muutoksen jälkeen, niin mä oon nyt ihan tyytyväinen tuohon. Ja sitten katsotaan, niin täällä on AFR, no se on tuossa näköjään kävässy näköjään jonkun takia 13, mutta 12,5 näyttää tuo AFR, se on ihan ok. Ja dutia on 64% siellä, eli me saadaan vielä reilusti ylöspäin tuosta ahtoja noilla isommilla suuttimilla, mitä mä kanssa pistin siihen. Eli se on jousen vaihto teki sen mitä pitikin, ja niin pitää vielä se solenoidi ottaa käyttöön, niin saadaan ahtoja ylöspäin. Mutta mä oon tosiaan nyt säilyt tätä karttaa tämän muutoksen kannen laito ja turbolaito ja muuten jälkeen niin säilyy. Se tosiaan käy samalla seoksella about, mitä se kävi aikaisemminkin, että saattaa nyt pientä vaihtelua olla, mutta ihan tarpeeksi lähelle samaa. Niin semmoinen, jos avataan tämä Tuner Studio, niin huomataan, eli tässä on nyt se nykyinen VE-kartta, eli se on johonkin tuohon 190 kp asti säädetty, että siitä ylöspäin vielä arvauksia siitä, mutta tuossa näkyy vertoilla vanhaa sitten, mikä oli aikaisemmin käytössä, niin täällä on aika paljon pienempiä arvoja. Katsotaan vaikka mä pistän tuonne Exceliin vielä paremmin näköisen. Eli tässä on nyt näkyy prosentteina ero tuohon vanhaan. Niin. Eli täällä alhaalla ollaan aika lailla muutama prosentti sisään samassa mitä aikaisemmin. Tuolla jopa vähän vähemmän VE ja tuolla vähemmän. Eli käytännössä kun tämä VE-karttahan, niin tämähän on volumetric efficiency-kartta, eli
käytännössä kertoo, että kuinka hyvin se, se moottori hengittää milläkin kierrosluvulla ja painearvolla tuolla imusarjassa. Eli mitä isompia arvoja, niin sitä enemmän se hengittää. Eli käytännössä silloin, jos meillä olisi tässä VE-kartassa, jos kaikki on oikein, niin silloin kun se on saan KPA:n kohdalla 100 ja meillä on 14,7 seos, niin silloin se on 100% täytös siellä pytyssä teoreettisesti. Toki monista vaikka tulee taas virhettä sun muuta, mutta niin kuin täällä vaikka näkyy, että se on aikaisemmin ollut okei, se seos on 13,5 tässä mutta niin se on 100 luokkaa ollut, mutta se on tosiaan nyt päivitysten jälkeen se on noussut paljon isommaksi. Tässä tosiaan näkyy erot, että täällä on jopa niinku parhaimmillaan näkyy, että V-et on ollut 30% isompia nyt, mitä okei, nämä on edelleen täältä ylhäältä, nämä on vain arvauksia tästä ylöspäin, mutta täällä niin näkyy, että täällä on jopa kun on säädetty seos samaksi, mitä oli aikaisemmin, niin jopa 30% isompia V-et, eli se teoriassa kerrotaan, että tuo moottorin mukaan parhaimmillaan hengittäisi nyt 30 rossaa paremmin, kun siihen vaihdettiin se turbo ja tehtiin kansitöitä, en tiedä kumpi vaikuttaa enemmän, mutta on todella yllättänyt, miten paljon tämä vaikuttaa. Täällä on, niin näkyy tuo vanha vääntöpiikki, oli jossakin tässä paikkeilla silloin, niin nyt täällä on täällä ylempänä näkyy niin 5 tonnista tänne 6-7 tonnia asti hengittää reilusti paremmin, mitä tämä on aikaisemmin tämä moottori hengittänyt. Niin tämä merkkaa ihan positiivista, eli ei välttämättä aivan hirveitä paineita välttämättä tarvitse käyttää sitten, että saadaan nuo suuttimet tappiin, mitä on. Että 1,5 kiloa mä ajattelin, että se varmaan vaatii, mutta tämän perusteella saattaisi olla, että 1,3kin saattaisi jopa riittää siihen, että suuttimet saadaan tappiin. Niin. Mutta semmoista, ei tätä tietokonetta tutkailla enempää. Jatketaanpa sitten näillä pikku korjauksilla ja niin seuraava korjausten kohdalla on tämä jarrut. Nämä Brembot, mitä täällä nyt tuli pistettyä silloin toisessa talvena. Näissä jarruissa itsessään ei ole, toiminnassa ei ole mitään vikkaa, nämä pelaa helvetin hyvin. Outo sanoa E30, mutta tässä on ehdottomasti parhaat jarrut, mitä mä oon ikinä ajanut millään autolla, vaikka yleensä jos se toisinpäin, varmaan E30 oli se paskimmat jarrut, mitä missään autossa, mutta tässä on nyt niin harvinainen tilanne, että kaikki autot, mitä mä oon ajanut, niin ehdottomasti tässä on kaikista parhaimman tuntuiset jarrut. Nämä on aivan ylivoimaiset nämä jarrut, mitä tässä on tässä vehkeessä. Varsinkin se E90 tehostimen kanssa, mutta tässä on yhdennäköinen ongelma näissä jarruissa ja se on tämä näin. Eli nuo palat kolisee tuolla jarrusatulassa. Otapa tuo rengas pois, niin mä näytän vähän tarkemmin. No niin, eli tässä on tämmönen juttu, että tässä pitäisi olla tämmönen suojapelti, tai en tiedä suojapelti, tämmönen pellinpalanen, mikä pitää painaa näillä näitä paloja paikalle. Mutta niin kuin huomaatte, tämä ei mahu tähän rakkoon enää, koska tätä on kavennettu. Okei, sen pystyisi tekemään, mutta tässä on vielä semmonen homma, en tiedä jos katsotaan niin tikku on tuossa kavennettu, niin tässä on semmonen homma, että tuo palat ottaa ei palat, kun silloin kun nämä levyt näille jarruttelee ja lämpiää, ne laajenee pikkusen, ne rupesi hankaamaan näihin kiinnitystikkuihin, mitkä pitää näitä paloja paikallaan, niin piti näitä tikkuja vähän kaventaa, että se ottaa kiinni siihen. Nyt se on tosiaan mennyt sillä, että se ei ota vaikka kunnolla jarruttelee kiinni tuohon, mutta se tosiaan tämä pelti pitäisi tulla tänne alle tällä, niin mitäpä luulet, onnistuuko se tämmöisellä kavennetulla ohennetulla tikulla tässä pistää vielä tänne pelti tänne väliin, mikä pitää sitä niin. Mutta niin kuin huomaatte, tuossa on aika monta milliä matkaa tässä levyreunasta tuohon pallaan, niin mä teen tähän sillä, että mä näitä levyjä tästä ohennan, tai siis niin pienennän niin muutaman millin, että voi käyttää ihan standardipaksuisia tikkuja tässä, ja sitten mä pystyn pistämään vielä nämä pellit tänne paikalle, mitkä painaa näitä paloja, että ne ei kolise ja heilu täällä tällainen vappaana. Tehdäänpä semmonen fiksi tuossa, niin lyömpä tämä levy tuonne sorviin ja otetaan tästä levystä vähän sen pois. Kun meillä on tuo sorvi, millä pystyy sorvaamaan tämmöisiä hommia. Ensimmäinen levy on nyt siellä sorvissa. Mä pistin sen keskireistä tuolla ja mä oon koittanut tässä kellottaa ja nyt on
tässä suunnassa tuo kello ja mä oon sitä pyritellyt, niin se heiluu tuossa suurin piirtein 0,01 milliin, 0,02 milliä tuossa heiluu. Vähän riippuu suunnastakin, mutta se on nyt niin hyvin, kun mä jaksan äheltää tässä. Se nyt äkkiä jo kulluu tuolla jarrutuksessa eri lailla kierroa, mitä se on. Ja, niin, mä tästä ulkopinnasta nyt tempasen se, mitä tuossa näkyy tuo raja on, että mihin se on tuo palauttanut kiinni siitä eteenpäin pois, että mahtuu pistämään ne palojen paikallaan pitävät pellit ja normaalit tikut sun muuta tonne paikalle. Että ei pitäisi vaikuttaa oikeastaan mihinkään, jos vetetään tuosta pikkusen, vaikka jos joutuu levyt vaihtamaan, niin taas joutuu sorvin kautta käyttämään, mutta ne joutuu muutenkin, koska tuo keskireikäkin on isonnettu näissä levyissä, että ei se hirveän suuri ongelma ole tehdä sillä, niin pyörätettäpä tuosta vähän sorvilla pois. No niin, levyistä otettu vähän sen tavaraa pois ja tässä sitten loput tarvittavat osat, eli uudet nämä paloja pitää paikalla pitää pinnit. Nämä on nyt tosiaan, ei tarvinnut kaventaa näitä, ei kaventaa kuin ohentaa tuosta noin, vaan kun se levy on nyt pienempi, vaan piti vähän tosiaan, kun se on edelleenkin kapiompi tuo satula, niin piti vähän sorvilla niin lyhentää näitä. Se ei ollut kovin kummonen homma. Sitten, tätäkin on nyt kavennettu. Nyt meillä pitäisi olla kaikki nämä kapiemmat tarvittavat osat tuohon paikalleen, niin kokeilpa passaisiko nämä tuonne kiinni ja saattaa se palojen kolina pois sieltä. Jaha, ei mennä ukkostamaan. Se ei saatte vielä selvää. Eli nyt en pystynyt kuvaamaan laittua, mutta nyt se on siellä. On nuo uudet tikut, mitä ei ole tarvinnut muokata, ja tämä rauta, mikä tällä jousivoimalla pitää, että nämä palat ei nyt kolisi. Että aluksihan nämä ihan vapaasti kolisi tässä paikallaan, vaan nyt ne pysyy jämmöistikin siinä, niin ei pitäisi enää kolistaa nuo palat ajoissa. Niin lyödäänpä tuo rengas paikalla ja kokeilla, miltä se kuulostaa. Ruppee ihan just satamaan vitusti vettä, mutta ehkä te just sen verran kuulette, eli nyt kun pyöräytetään, niin ei kuulu enää palojen kolinaa, eli korjaus on onnistunut nyt. Jospa se ei ajossakaan enää kolokata nuo palat siellä. Tähän me seuraavaksi keksitään. En tiedä, pitää varmaan pitää paussia, kun meillä on tässä pihalla tosiaan tämä nosturi, ei pihalla, kun niin tässä liiterissä sitä tuulee läpi, jos tuo ukko nyt tulee päälle, niin mulla loppuu hommat täällä näin nyt, mutta sarjassamme pikkufiksejä, mitä tarvii tehdä autokoajoissa, niin se on taas tuokin tehtynä, että tähän tässä seuraavaksi oli. On niin, se on avistuksen myöhemmin ja nämä mikä mä tein tämän jarrupaloja kiinnittämään tai siis muokkasin tämän alkuperäisen systeemin, niin kyllä tämä oikeasti toimii nyt kun ajelen, niin tämä ei enää kilikata nämä jarrupalat, niin heti niin parempi, mutta nyt on huomenna sitten tuo Oulutsone ratapäivä. Mä vähän kävin kokeilemassa, kuinka nämä jarrut lämpiä. Kyllähän ne lämpiä, vaikka on isotkin jarrut, niin tein vielä tässä semmoisen parannuksen ennen kuin huomisen Oulutsone juttu. Eli täällä näkyy tämmönen, niin tähän silloin kun nämä jarrut niin tehtiin tähän vehkeeseen, niin mä tein myös tämmöisen jäähytysputken paikan tänne, mihin en nyt sitten joutanut yllättäen, kun ei ollut aikaa, niin laittaa jotain jäähytysputkia, mutta mä nyt laitoin, niin tää on ihan vaan normi puruputkia täällä lemmarilla kiinni. Se niin on vähän nipparilla pistetty sillä, ettei rengas osu siihen, ja se sukeltaa tuonne noin, ja tuossa jos näkyy, niin siellä on tommonen 3D-tulostettu palikka. Tuollaistakin tingiversistä, kun tuo löytyy tuo malli, niin
se muuttaa tuo E30 alkuperäisen ilmattoauko tämmöisen 3-tuumaiseksi jarrujäähdytysputkelle sopivaksi noin. Niin. Mä pistän linkin, jos on vielä olemassa. Jos ei ole olemassa, niin mä pistän tuon mallin johonkin tarjolle. Niin jos joku tarvii, niin saa tulosteltua tommosia. Se on tehty PLA-muovista. En tiedä kauan se kestää. Se on aika paksua materiaalia kyllä ainakin, mutta katsotaan, ei ainakaan pitäisi lämmetä sieltä liikaa, niin eiköhän se siellä menettele, vaikka on PLAstakin tulostettuna, mutta semmonen. Te vielä muuten käydä tätä autoa läpi sitä ratapäivän varten, vaan katsotaanpa niin sitten sen jälkeen. No niin, se alkaa melko myöhään olla nyt, niin pistää hommat pulkkaa tältä päivää, mutta siellä on nyt tosiaan ne jäähytiletkut tuolla jarrulle paikallaan tuossa noin, ja mä konttasin tuon auton läpi ja kävin alustan pultit läpi, että silloin mitään löysää tuolla, että se tuo perään kiinnityspultti tuolla toinen noista olikin löysää, että ihan hyvä katsoin sieltä läpi niitä, ja siellä on nyt ratapäivää varten, niin siellä on luisuttelurenkaatkin tuollaisella helvetin hienolla vanteella kyvissä. Toki nykyäänhän on ihan helvetin yökötävät vanteet, vaan jos olisi vaikka vuosi 2005, niin muukulla olisi alle ja joku Riegerin korisarja ja joku sähkösininen maali tähän päälle, niin se olisi varmasti GT-lehen kansiauto, mutta nykyään tommoset joutaa tommosen kuinpolttokäyttöön, niin ne on siellä oottamassa ja pitää vielä aamulla nakella nuo lasten istumet pois takapenkiltä ja kypärät kyytiin ja sitten vielä takaisin tänne nyt LVI-osista tämmöisen väliaikaisen palikan, eli nyt tulee tuo huohtin, se kertaa tuo letku ja siellä on M5-separaattori ja se tosiaan huohottaa tuon separaattorin kautta tänne turboimupuolelle nyt, niin se on tonne suljettu huohotus tonne radalle ja saa nyt muutenkin olla olisi pitänyt olla jo pitkä aikaa tuo huohotus, mutta en ole kerennyt sitä tehdä, mutta nyt äkkiä radalle tekaisin tämmöisen systeemin. Toisi tarkoitus tehdä sillä, että tästä mennään sen kärsä tänne alle ja se on tuolla puskurin sisässä viidiämässä paikassa tuo ilmaotto, mutta sitä ei ole kerennyt tehdä, niin se sitten jää taas varmaan ensi talveen se homma. Ahtopaineohjauksenkin letkut tuolla odottamassa, kun ohjauksen ottaa sen käyttöön, mutta taas tarjotus, meillä on hääautona ihan kohta tämä auto, niin mulla ei ole lupaa hajottaa tätä, niin mennään edelleen 0,8 painella, mitä mä oon tähän nyt ajanut ja säätänyt, ja koitan ottaa vähän iisisti siellä radalla sitten, niin ei hajoteta tätä toivottavasti. Mä nyt, mitä nyt kontannut ja tiedän tätä autoa, että pitäisi olla muuten nyt ihan priimakunnossa, mutta vähän se jotakin, jostain täältä se vuotaa öljyä, se käryää pahalle, jospa se ei haittaisi radalla, mä en oikeasti tiedä. Okei, etukappo vuotaa, sen minä tiedän, mutta se vuotaa myös takkaakin jostakin, mä en ole ihan varma mistä, en ota saatana selvää. Se ei ainakaan venttiilikoppa, mistä se vuotaa öljyä, eikä kannen tiiviste. Niin mä en tiedä, mitä sinne jää vuotopaikkoja, mutta jospa se ei haittaa sitä. Ei se lähinnä, kun se välillä haisee vähän vaan pahalle, niin se on ollut sillä vikana. Sitten toiselta, niin toinen juttu, niin mulla on tuolla syvällä on semmoinen öljynpaineanturointi tuolle ekulle. Se on sieltä, että jos se öljynpaine laskee liikaa, niin se sammuttaa moottoria. Toiseksi, että saa lokattua sieltä öljynpaineita, niin se on mennyt sieltä sököksi. Se välillä antaa ihan 0 lukemia, välillä mitä sattuu lukemia. Niin mä oon nyt ottanut se itse sammutuksen ainakin pois käytöstä, että se ei sammu, jos se näyttää 0, koska se ei pidä paikkaansa. Ja mulla on tuolla uusi anturi ottamassa, mutta se on tuolla oikeasti sen verran syvälle, että mä en näe tälle iltaa sitä kerkiä vaihtamaan. Niin se nyt. Ja se vähän huolestuttaa, koska mä en nyt oikeasti tiedä, että onko siellä paineet kohdallaan vai ei, mutta onko ne ollut kohdallaan siinä, niin jospa se menee, että se jos videolla näkyy tuo öljynpaineväly vilkaisemassa, niin siihen ei ole mitään luottoa, koska se anturi ei oikeasti pelaa siellä. Että ainoa mihin voi luottaa, niin on tämä auto oma, mutta sekin on vaan semmoinen, että jos on tosi vähän painetta, niin se syttyy siellä. Mutta joo, siinäpä se alkaisi olla. Sitten vielä semmonenkin, että tuo mun vanha kamera kippasi ihan lopullisesti. Mulla on nyt tuolla sisällä ottamassa uusi kamera siellä laturissa, niin jospa huomenna saadaan vihdoinkin parempaa kuvaa kuin mitä tämmöiset kännykkäpaskavideot tai millä nyt on sattunut kuvaamaan tässä viimeiset 2-3 viikkoa, niin
Katospas, teitä huomenna saataisiin vähän paremmilla tuosta videota sitten kanssa sieltä radalta. Mutta joo, minä katselen kypärää ja nakkelen vielä lastenistumet peräkontista kun takapenkitä pois ja lähdetään huomenna ajelemaan se Oulutsonen suuntaan. Onneksi säänherrat oli tällä kertaa armollisia ja tälle PTCF Oulutsonen ratapäivälle sattui viimeisen päälle hyvä keli. Autojakin paikalle oli saapunut ihan hyvään malliin, kuten esiin tämä Koistinahon Juhanin juuri valmistunut E90 Kilpuri, totta kai M50 turbolla. Oli mutta melko härskit pakoäänet kunnon rajulla nokilla. Toki videollahan se ei kuulosta siltä, vaan lähinnä epävireiseltä kaksitahdilta. No, meikäläinen lähti heti alkuun koittamaan ottaan tuntumaa radasta. Pistin ihan Race-Chronoon nauhoittamaan, mutta mulla oli vain puhelimen oma hidas GPS käytössä, niin vähän nykiviä on lukemat.
Jaha, just kun alkoi pääsemään vauhtiin, sieltä tuli punainen lippu meikäläiselle. Autossa jotain vikaa. En tiedä. Se niinku venttiilikonnes rupes ääntämään. Oh. Joo, eli se vuoto, mistä mainitsin, meni todella pahasti, kun annoin enemmän kenkään, ja se syytii öljyä pakosarjan päälle ihan urakalla. Tai ei siis pakosarjan, vaan pakoputken, aiheuttaen kunnon savut. Lisäksi venttiilin nostimet rupesi napsuttamaan todella kovaäänisesti, ihan tuntemattomasta syystä. No, kone onneksi kävi vielä ihan nätisti, mutta eiköhän ajot ollut tällä kertaa radalla siinä. Ei vartavasti viitti paskoa koko konetta tai sytyttää autoa tulee, kun selvästi ongelmia on. Siirryin sitten loppupäiväksi katsomaan puolelle kuvaamaan ja välillä lippumieheksikin. Tässä muutamia pätkiä, mitä tarttu kameralle. Jep. Jos haluatte katsoa tuon päivän meininkiä enemmän, niin tuolla yläkulmassa on kortti videoon, missä on kaikki käyttökelpoinen materiaali kameralta. Mutta joo, miten se auto? No sehän pelasi taas niin kuin mitä ei olisi tapahtunut, kun ensin jäähtyi päivän. Outo juttu. Meneekö hyvä ottamaan kierroksia tämä vene? Mutta semmoisen huomasin, että öljyn määrä oli alamerkissä, että olisiko saanut nykästyä ilmakuplan öljykiertoon, kun sen verran kumminkin sivuttaskeen voimia oli ja mennyt nostimiin ilmaan. Mikä nyt ei ole hyvä homma, jos on ilmaa päässyt muuallekin kiertoon. Joka tapauksessa tuommoinen alhainen öljyntaso radalle lähtiessä on kyllä paha nyyppävirhe, mikä olisi kyllä pitänyt muistaa tarkistaa. Joo, ja se on viikko nyt se ratapäivän jälkeen ja tämä auto on taas niin pelannut. Ei siinä ei ole nakuttanut eikä mitään ja tuolla mikä oli se öljyvuoto, mikä vaan aiheutti se hirviä savuun, niin hän sitä taas selvitteli sen näytösti, että se oli se ainoastaan se pakosarjan taempi, yksi pultti märkänä. Hän ei ymmärrä yhtään, mistä se öljy siihen pulttiin voi tulla, koska se niin ympäristöstä oli kaikista kuiva, mutta mä tein sillä, että mä käytiin sen, sen koko pinnapultin pois sieltä ja pistin kierrelukitetta ja survasin takaisin. Sen ainakin näytti olevan kuiva ja ei ole kuulemma, en ole itse täällä joutunut ajamaan, vaan se on tuo tuleva vaimo tuossa ajellut täällä töihin ja sanoo ainakin, että ei ole kärynyt ja mä pyyhkäsin justiinsa pulttiikin tällä paperilla, niin jotakin nyt on öljy jotakin hiekkapaskaa tuohon varmaan. Mä putsasin vaan sen kierteenkä sitä pulttia, että kun se hiekkaa tarttuu, mutta ei siinä öljyä näy niissä pultissa oleva, että katsotaanpa se tuo takapää vuotoon niin siinä ohi. Mutta se vaikuttaa pelaavan, niin seuraava etappi on sitten varmaan tuonne penkkiin viettämään vehe tässä, kunhan se tuo VK-tuningin kaveri saa sen napadynoissa uuden läjiään siellä, niin kunhan saa käyttökunnossa viiän tämä sitten sinne napadynnota. Ainakin haaveissa tästä lähtisi sen verran vetoja tästä vehkeestä, että semmoisella perusrulladynoilla niitä ei tohon saa enää mitattua, niin sen takia ootella, että päästään sinne napadynnoon säätämään tämän näin. Mutta sitä ootellessa, niin päätetäänpä tämä video tähän näin.